No, näytähän, no. Siinä, hyvä seitä. Oliko se minkki siinä? Sillä, anna vaan. Siitä, hyvä minkki. Siitä, ai, hyvä seitä. Sillä lailla. Hyvä. Silleen sitä tytön kanssa suotiin. Ai. No, lopetahan. No, elähän ennen. No, otetaan, katsotaan minkä näköinen saalis se on. No niin, semmonen. Menkkihän se on. Hyvä. Hyvä. Niin seitä, sillä lailla niin hyvä. Joo, sillä ne tilanteet tulee nopeasti, niin se pitää toimia, ettei karkkaa ja sitten vasta kuvaat. Sillä. Yllättähän ne tullut. Oho. Se joutui pois päiviltä. Kyllä. Täällä ei nahkoja kerätä. Ei. Hyvä. On hyvä, sitä hyvä.